Tää on samoja tie kuin Jukka. Juu, ota vaan. Ainakaan liikaa, että kukaan laulaa. Then smile. That's it. Him. Ollaan Kajaani-hallin edessä, kuvasit se tuon äskeisen. No me aloitan alusta. No niin, tässä ollaan siis Kajaani-hallin edessä. Löysimme perille, vaikka aluksi meinasimmekin eksyä. Documentary. What? Tell us how do you feel? Documentary about everything. About everything. Yeah, I you are feel- part of everything. Am I part of everything? Yeah. Nice. Well, I feel really good. Most especially to drive a hungry bulldozer like you in your dressing and everything. Well, it's nice. Cola. I have sweets. Yeah, so it's gonna be cool. I mean, Yay. yeah. Are you excited now to get in? Not really, but I'm excited. I'll be excited when I connect everything. Yeah. I know you are in the control room, right? Yeah. So Okay. after connecting everything, I'll be this guy who is not in charge of anything. Just relax. I think you can spare me some room. I can go to the center. Okay, Yes, please. you too. After the info, you will go with her, Birgitta, to check the place where you stay. For sleeping. Yeah. Okay. Aku just told me that he's sleeping with all the girls and is it in the same room with the girls. Rambo on Stallone. Tulee tallomaan minut. Varo tikkaita. Huhu. Mennään tarkkaamoon. Selvä homma. Täällä on hienoja koristeita katossa ja Avaruusolennot hyökkäävät ihan kohta. Minä olen ihan paniikissa. Täällä on pelottavaa. Minun pitää suojautua ja kaikkea. siinä on lisää tuolla. Tässä on esitekkejä tekemässä hommiansa. Kakkoslava Ja Rambo! ja Rambo. Ykköslava ja Rambo. Kamera. Ja Rambo! Minun kameran isompi sukulainen. Ja Rambo! Ja Rambo. Rambo! Will die, kill you forever. Jouduin pahaan tilanteeseen, koska minua kiellettiin kuvaamasta mitään, mutta sitten selitin, että olen RTV:ltä ja selvitin pulman. Miksi kiellettiin kuvausta? Tuo ei tykännyt, toiks noin tuo pipopäin. Mutta eksytään taas valoisalle puolelle. Täällä on kameraviritelmät käynnissä. Miltä tuntuu, kun tommonen lasten lelu on tähän jättiläiseen verrattuna? Tää on niinku se iso meni. No, aika pahalta, mutta kyllä minä 5 tuntia mieluummin tällaista pitelen kuin tällaista isoa. Odotatko innolla illan showta? Jos te kivaa? on minun kamerassa, siis edessä. Joo. No, ehkä me ei näytä, toivotaan niin. Katsottavan linjoja ja kauneutta. Tämmönen Kurvikas banaanin niitto. muotoinen. Kurvikas niitä. Ihan nätti vehje.